5GS-pontillisen parketin asennus. Varastoi parketit asennustilaan 48 tuntia ennen asennuksen aloitusta. Tutustu pakkauksessa oleviin asennusohjeisiin. Ennen asennuksen aloitusta puhdista asennusalusta huolellisesti ja tarkista sen suoruus. Asenna puualustalle tarkoitettu Prof-askeläänieeriste. Kiviainespohjaiselle alustalle käytetään Prof-askeläänieristettä höyrysululla, joka toimii myös kosteussulkuna. Mittaa tila ja suunnittele jako. Huomioi jakoa suunnitellessa, ettei viimeiseksi asennettava parketti jää liian kapeaksi. Varmista oikea asennuslämpötila ja ilmankosteus. Huomioi, ettei lattialämmitteisen parkettilattian pintalämpötila saa miltään osin ylittää 27 astetta. Aloita seuraava rivi edellisestä rivistä jääneellä palalla. Kavenna ensimmäisen rivin parketteja tarvittaessa. Poista ensimmäisen rivin parketeista urospontin uloke riittävän liikkumavaran takaamiseksi. Parketti asennetaan yleensä kohti päävalolähdettä, esimerkiksi ikkunaa. Asenna ensin muutama rivi yhteen, jonka jälkeen mitoita ensimmäisen rivin kavennuksen tai muotoilun tarve. Huomioi, etteivät seinäkulmat ole aina 90 astetta tai seinässä voi olla muita epätasaisuuksia. Jätä seinän viereen liikkumavara, käytä apuna kiiloja. Lautarivien poikkisaumojen limityksen pitää olla vähintään 500 mm, kun lauta on 2,2 metriä pitkä. Metrin mittaisella laudalla limityksen täytyy olla vähintään 300 mm. Jos asennettava ala on suurempi kuin 8 × 20 metriä, huomioi liikuntasaumojen tarve. Ennen asennusta tuotteen virheettömyys tulee tarkistaa. Virheellistä tuotetta ei saa asentaa ja asennus on keskeytettävä ja otettava yhteyttä jälleenmyyjään. Merkkaa läpivientien paikat. Poraa läpiviennin halkaisijaa 30 mm suurempi reikä. Sahaa pala irti. Käytä palan asennuksessa liimaa. Oven karmin alla parketin pitää päästä elämään vapaasti. Tarvittaessa nosta karmia tai sahaa lyhyemmäksi. Huomioi, että oven karmin lyhentäminen voi aiheuttaa myös oven lyhentämisen tarpeen. Laita parketti päätypontin kanssa linjaan. Mittaa ja merkkaa kulman ja karmin paikka. Merkkaa samalla parketin katkaisukohta oven keskilinjan kohdalle. Näin liikuntasauma jää siististi oven alle. Syvyyssuunta saadaan helposti mitattua laittamalla parketti edellisen parketin ponttiin. Veistä edellisestä parketista huullos pois puukolla tai mattoveitsellä, jotta pystyt liuuttamaan parketin paikoilleen. Levitä liimaa ponttiin ja asenna parketti huolellisesti paikoilleen. Voit naputtaa kevyesti sauman kiinni puupalikkaa apuna käyttäen. Ole varovainen, ettei pontti vaurioidu puupalikkaa käytettäessä. Asenna parketti ensin pitkän sivun ponttiin. Liuuta päätyrako kiinni ja paina alas. Päätypontissa oleva hammastus lukittuu, kun seuraava rivi asennetaan ponttiin. Tarkista ja puhdista pontti aina ennen asennusta. Sellot ja Proffit myy K-rauta,
ja rautia.